niin. Tervehdys pitkästä aikaa katsojat, kuten huomaatte, kuvaan nyt uudella kanavalla, Shinecraft-kanavalla. Minä se olen, Teijärä PvP, ja poistin videoni kanavasta, koska into lähti kuvalta, ja nyt kun olen taas alkanut pelaamaan Minecraftia, päätin tehdä Katukisun kanssa uuden kanavan, yhteisen. Katukisu ja Jere pelailee, mutta hän ei ole nyt paikalla. Minä päätin tehdä uudelle serverilleni oman kanavan, jossa on kuvat ja videot kaiken kerran. Ja minä olen omalla serverilläni, joka avataan 5.4.2015 sunnuntaina. Elikkä tämä on nyt lupataan varmaan 4.4.2015, eli tavallaan voisi sanoa nyt, että se on huomenna. Ja päätin tehdä nyt tällaisen, jossa keskustellaan näistä kuulumisista ja sellaisista ja voi kysellä asioita. Ja samalla päätin esitellä omaa serveriäni. Ja no, aloitetaan esittely. Olen tällä hetkellä ainoa serverillä. Tällainen, odottakaa. Mä laitan pilvet pois, niin on helpompi. No ainakin tässä on tällainen Suncraft-kyltti, joka mainostaa serveriä. Tässä on vähän tällaista linnaketta. Tässä on portaalitorni. Tällainen ihan kiva niin silta ja spawni. Sitten tämä video saattaa tulla myös Katukisu ja Jere pelailee kanavalle. En ole ihan varma. Enkä ole ihan varma pelaanko täällä koko aika tässä videossa. Ja saatan tehdä muutaman eri servustokin videon. Ja Warps. No niin, näytetäänpä Warp Creative. Täällä on Creative maailma, mutta siellä ei ole kaikki ihan vielä kohdillaan, kuten huomaatte. Ja kun tässä on nämä ohjeet kaikkien koodien käyttöön Creativessa, niin probleemana on se, että täältä voi viedä tällä hetkellä jotain kamaa survivaliin, ainakin tällä hetkellä kun kuvaan tätä. Se ehkä luultavasti pyritään korjaamaan tänään. Sitten täällä kukaan ei saa permejä jotenkin käyttää niitä Plotme-koodeja, vaikka ne on annettu. Ja vielä kolmas ongelma, joka ärsyttää. Niin tänne kun tulee normi-pelaaja, tälleen survivalista, niin se tulee survival-moodilla tänne. Se vaan kattelee, mitä mä Creativessa teen survi-moodilla. Joka on aika ärsyttävää. Sitten Warp-kirkko. Näytetäänpä vähän näitäkin paikkoja. Ja kun avajaisjuhliin tehdään kaikkea hauskaa ja leikkejä, ehkä luodaan paskaa ei varssia ja vastaavaa. Ja täällä voi mennä myös naimisiin koodeilla. Ihan oikeasti silleen kautta Mary-koodeilla. Ja voitte pyytää jotain niin modea, adminia, ovneria naittamaan teidät. Sitten täällä on VIPit, jotka arvotaan kautta ostetaan. Jos haluatte lisää tietoa ja hakemustiedot, menkää tällaiseen paikkaan. Skene.fi. Ja sieltä palvelimet, ja siellä on aika lähellä semmonen, mun vahingossa laittoin sinne Cracked, niin siellä on melkein ekana tervetuloa Suncraftiin. Ja sieltä löytyy hakemustiedot ja kaikki, ja Skype-nimet ja kaikki minun, jos on jotain ongelmaa täällä. Sitten täällä on kauppa. Kuten huomaatte, alakerta on vielä vähän vaiheessa, mutta yläkerrassa on tälle laitettu nämä. Ihan kivasti. Sitten, anteeksi, sanon koko ajan sitten, mutta seuraavaksi, kyllä, se on juurikin tätä paikkaa. Täällä voi ostaa näitä torikojuja ja myydä toisille pelaajille tavaraan arkkukaupalla. Ja miksi on toi laitettu tuohon? Ja sama. Ei välitetä.
Seuraavaksi maisematorni. No, se on ihan vaan semmonen pikku täällä oleva torni, joka on vähän meidän rakentaja Anssi, joka ei oikein käy täällä. Joka ehkä kikataan, jos poissa ylläpidosta, jos se jatkuu, että se ei käy täällä. Sitten vähän modernimpi versio Big Benistä. Sitten täällä on taas sitten ihan sama. Vitsi, mennäänpä säännöt, koska ohjeita ei ole vielä laitettu. Ja mä näytin jo torikojut, joten niihin ei tarvitse mennä. Tässä lukee tälleen nämä säännöt, jotka pitää ehdottomasti käydä läpi. Muuten ei tiedä mitä saa tehdä ja mitä ei. Ja sitten voi tulla bänniä. Emme hyväksy valittamista siitä, jos ei ole lukenut itse sääntöjä. Warp. Ylläpidon tapaaminen. Mikähän tämä paikka on? Mä en ole itse asiassa tutustunutkaan tänne. Jaahas. Täältä voi näin katella. Juu, ihan kiva. Odottakaas. Juu, meillä on vielä muutama minuuttia aikaa kuvata tätä, kun mä... Ja pahoittelen, että käytän bändikämiä ja sellaista, koska en ole löytänyt parempaa ilmaisversiota kuin tämän bändikämin, sillä olen vähän huono näiden nykyaikojen kanssa. Sitten yksi huolettavimmista ongelmista tällä hetkellä. Katso, täällä on Max Bands plugini, joka voi antaa varoituksia ja sellaista. Ja ne varoitukset ja sillä antamasta temp-bännit ja niin noi warn-bännit, jos on liikaa sanottu varoituksia, että tulee bännit, niin se hyväksyy sen, siihen tulee vain ajankohdalle N/A ja se tarkoittaa jotain, että sinne tulee vain kikki ja se pääsee heti serverille takaisin pelleilemään. Ja siinä on tämän serverin tämänhetkiset huolet. Siis, minäpä kerron mitä täällä voi tehdä. Survivalia. Luultavasti tulee pientä minigamesia, kuten Skywars, PvP tulee. Sitten tulee niin pientä parkouria ja labyrinttiä ja sellaista. Sekä se kreative, jonka näytin. Ja sitten jos niille, jotka tykkäävät paljon vetää survivalia, niin tämä on niille erinomainen serveri. Sillä saa rauhassa vetää sitä kavereidensa kanssa ilman, että chatti täystyy kaikesta niin yliliiasta pelaajamäärässä. Nimittäin tämä on 30 henkilön servu, jossa minä olen tyytyväinen ja se riittää minulle. Mutta no, tässä ei nyt taidakaan olla muuta, joten moikka moi!